around that club for too long. I don't trust this to be as easy as Vlad says. Hit the manager safe and get the hell out. If you get any phone numbers, I don't want to know. If you get any phone numbers, I don't want to know. Enter the club and scout around for the office. Taasko se vittu oli Wolfille päin? Ei se tällä kertaa sanota Wolf. Ai jo. Ei nyt on viies kerros SP. Oho. Oho. Nyt tippu 30 kun. Sorry guys, you're not on the list. Eikö tuu taivasta ennen? Whatever. You guys seem like class ass. Glass ass. Oho. Vittu mitkä koppiin. Look for the office guy, he's on the second floor. Nyt jarataan. Tiedätkö mulla ei kuulu musiikki? Mä oon täällä joku vitu hiljan. Just se. Täällä ihan liikaa fabulla ovella, ei täältä pääse sisään. Tossa on vittu varti. Täällä on kans, nää on piillu. Tossakin on vartija. No just. Ja sieltä tulloo vartija. Tossakin. Ui vittu, joku mä en oikeesti näe. Jos mä oikein siis kävelen tästä näin ilman, että kosken tohon vartijaan, näin mä pääsen täällä uus vartija. Näin, mä pääsen. Trying to find a way up there. Siitä vaan kävelet nätisti vartija ohi, että et koske siihen. Kaikki hyvin. Okei. Varo, siinä on sitten heti vasemmalla puolella yksi. Ja tässä on. Mä toi vai? Eikö tuolla ovella? Mä niin, mitä silloin vaan sieltä. Niin. Täällä joo. Ai vittu joo, tossa ja tossa. Ja oliko tähän overkillille? Mä en. Tää olipa tietenkin. Joo, mä en pääse tästä mihinkään, jos mä meinaa mennä maski päällä, nyt tuolla käytävällä toi yksi näkkei. Nää huomaa me ehkä käytännössä katsoen saman tien, no, eiköhän pistetä maski päälle ja mennä vaan. Ihan samaa mitä hän teet, niin. Time to make that one. I called that chance. Damn. Well, one of the guards must have a key of his own. Ei luo vain. Kortti. Olihan tällä ensimmäisellä uhrilla apua. No sillä ehkä oli. Mitä? Kuka minua on? Onko kettä kotona? Okay, you found it. Now drill that safe. It's probably full cash. Tämä tiskin takana oli jo. On the ground. All of on the ground. Stay down, everybody. Come on, stripped. Go get your hands dirty. Rahaa! Voi ei siviilinenkin vihollisi. Voi vittu! Kriminaalia hälyt, poliisti. Ai niin, tällainen pokerikuone, eli tällä rahaa. Ai niin, kamera. Ei, vaikka vittu porra. Mitä tämä on? Niin täältäkin pääsee siistiristä. Niin, pokerikuoneesta pääsee pihalle. Haluu. Varmaan käydä tuolla nariikka tyhjentämässä. Ja katso. Mä käyn siellä seuraavaksi. Mikä se on? Tämä kokeilu pääsi siistiin paikkaan. En päässy. Äätäkot sinne. Ei ihan riittänyt. Kyllä se vaan saattaa riittää. Kaikka on saa tyhjiä. Hyvä. Mä kokeilen uudestaan. Parikin tonnia tuli yhteensä, kun kävi pokerihuoneen. Ihan jepa. Hui, mistä tää tuli? Ilokas. No se enpä kyllä hauska tykkää. Nyt minä pääsen sinne. Tää rupeet laista porukkaa pikkuhiljaa. Ei se haittaa. Hui! Ei ihan. Ei kyllä tapaa ihtinyt tuohon, jos mä oikein rupia hyppiä. Lähän hyvin enempi. Vähän tappuma porukkaa väliin. Negatiive. Jees. Apua! Apua! Poliisi! Apua! Ketä on se EP on kiva? En taas osu.
sellainenkin. Nyt porraa kattelemaan vähän. No niin, just täällä meni jumi. Kuka meni jumi? Koita nyt. Koittakaa nyt. Mitä se change se tekee? Auttaako Wolfi? Ei oikein sit kilipi suostunut. Tuohan ammuslaatikko tänne ylös. Joo, jätä ne sinne edut tänne. Ei se joskus kilipi. Ei se haittaa tänne näin. Oi! Anna mulle apua. Oi. Tapa ees ensi kerralla. Paljon siellä on jäljellä? Ei paljon. 90. Oliko meillä se... ...luutia? On. Mikä se on? Backdoor loot. Backdoor loot. Mä en vittu siviilejä. Oh. Ai niin, minä ite hoidin vielä ainakin. Niin, niin. Joo, joo. Käähän päästämässä Wolfikin. Joo. Käy. Vittu mä tykkään tosta EMP:stä. Toi ei saa sulle halua. Mä tykkään. Se on vaarallista tykää. Jout vielä luopumaan siitä. En saatana. Tää on minun. Eka hetki. Tää on hyvä. Loppuu vaan kurit siitä ne vitu väkkiä. Muuta tää on hyvin kiva. Mutta mä hakkaan tällä sitten, jos ei tämä muut. Mä voisin tarvita muuten lääkelaukun. Tuli vaan no, jäämään PTV mielellä. Noo joo. Ehkä sä saat semmosen. Medic bag right here! Älä nyt vittu siihen keskelle. Totta kai siihen keskelle. Täällä nyt näin, jos joku selkää. Löytyy. Kolme laukkua. Kolme tonne rahaa. The escape van will be in an alley nearby. Get ready to hustle. Siin tulee kohta paljon. No, se haittaa. Alhaalla ainakin jonkun läpi. Mulla pitää päähän näytellään. Vittu ihan niinku crossia pelaisi. Saa. Mitä varmaan pitää käyttää primeria, joka on saatan. Kuulitko? Ne tiputtaa sniperia. Pysyy yllään. Hyvä. Mä sinne. Niinhän ne teki näköjään. Pässin heitti. Täällä vittu ase seinässä kiinni. Oh yeah. Oh yeah. Tänne tuli jeppejä tänne ylös. Hyvä. Mä tuijottelen asetta seinällä. Tarvitsen olla apua. Niin no. Voit tän niinkin.
Mietin nyt paljon tyylikkäämpää, kun huijoita sitä asetta seinällä. Kamera sammuttaa täältä valot, niin ei nähdä mitään. Mikä helvetti se lampuu noin kovin? Sorsa. Mä nyt kyllä pulloin se auto. Se on sieltä ylhäällä, kun siellä mikään. Se on pois nuo seijat meillä takaas. Seijat loppu kuriin taas. Hyvä. Taas. No, missä se meidän auto viikko? Tuossa se on, kato. Näin. Otatte se on tuohon merkillä heitä sitä heitä. Laittaa ulos. Mitä se vissi tätä pois? Hei, homo. Otas kyllä se EMPn täyttä. Onko? Ei sulle riitä. Oh, siin. En saa täyttä. En pois. Sain vaan pari lipaasta. Mitä kato, tässä on ase seinässä, läpi seinästä. Tässä. Tässä. Ei oo. On. Siulla vaan on. Synkkä koi. Mennään. Näet sitten piti jostain. No jee. Vittu näet osaa ampua tai ysimmillä sekas. Sippu kai jo. Niin, pitäis tulla pois täältä. Joo. Okei. Ai saat. Ei siellä oo niin paljon väkeä. Tuu nyt pois sieltä. Kyt oli itseasiassa oli vähän. Yksi jengiläinenkin pihalla. Siinä ne poliisin kanssa vierekkäin kyttäsivät etuovelle. Hyvä. Oliko ne läpilleet? Ei. Ainakin siellä kyllä minä ammuin niitä. Kuka perkele heitti vielä flashin tänne? Tämä paskaa niska. Wolf, on me now! Wolf, hey, come on, hey, Hogster, come on, right. Come with me, right. Move it! And score! That was a hell of a bar brawl, and now Vlad's probably on top. KG old Russian, let's go get you that payday. Hei, kun onneksi me annettiin ne autot. Paket pois, niin totta. Niin, autot. Autot annettiin autolle, joo. Auto vei kaikki autot. Vaihtais vähän asseet. Puut. Lakasin jaha. Shit is getting real, guys! Yep, that's a small army of police cars on our fucking tail! On our fucking tail. These are some persistent motherfuckers! Hold on! Hold on for dear life! Hold on for the dear life. Oh. Mä oon ihan päpitä. Mikä tää? Parkilla. Oi. Eikä. Tää on tää Britke-systeemi. Mikä Britke? En mä tiedä. Kyllä tää minun mielestä parkkipaikka on. Onks sillä? Niin parkkipaikka on. Mietin päässyt. Onks täs silta? Ei. Se puisto kato tuossa vieressä. Tää menee tuonne nurkkaan. Enkä tuu pois sieltä. Joo. Laita ammutakin vaan jonnekin maahan. Tuossa on sinne ongelmakin.
Annakko nää suojat? Sitä minä annan. Sitähän mä just kysyin. Veri vaan näistä eskuu, mutta en niinku mitään muuta pelissä. Ai sun vittu bulldozerit tämmönen on ampunut koko ajan. No ei ihmekäs niin, saata. Sehän se. Ai sit tulee aina yli. Se on kaks saata. Saakka sitä ihmetä, ei mitään vahinkoa. Veri vaan lentää. Sieltäkin vaan. Aika. No se nyt tykkäs kattoo varaan tuuka. Tippu sekin. No mikä fokteri? Tuolla me juoksee poikin, tai ei noin siellä. Ja näiltä hommalla tippuu päin. Mitä tää paikka? Vitsi. Aidan päällä. Vitsi. Ai jaa. Tää olis aika hyvä. Taser, eliminate! Anna mulle kutiloita tänne. Et saa. Anna kutiloita. Hiljaa. Paiskohan laatikoita päkkejä mitä ne. Joo, ei mullakaan paljon. No, pitää tähän näistä.
fool! Jota heittele kahta nopeammin kuin mitä mä kävelen yhden kanssa. Tää pari jää tappelemaan tonne jo pitkälle. Otan nyt se viimonenkin siinä. Oi. Todi. Yeah, we did it, did it, did it, did it. Did it, did it, did it. You party hard. Like night in St. Petersburg. I have now more power and more hunger. Eipä tullut kovin häävist. We will take this town again. No ei. Eipä noista saa. Moskoli on hieno. On toi kyllä ihan hyvin tiedosti. Jee, level up. Hei. Hei, tulee. Hei. 449 50.